Moro. Vähän tuossa noin vaihdetaan valmettiin noita lisälaitteita ja sitten pikkasen otetaan tuosta talonvierustolta noita lumikinoksia pois tuolla oksan takakauhalla ja katsotaan, että jos valo riittää vielä tällä päivää, niin että jos siirtäisi tuosta veneen tuohon vähän lähemmäs autotalliin, että pääsisi alkaa sitäkin kasailee kesäkuntoon ja siinä on vielä jonkun verran tekemistä, niin täytyy sitten sitä puuhaa. Mutta joo, otetaan ensin vähän noita lumia pois tuosta talon vierestä kauhalla ja katsotaan sitten, että mitä keksitään.
kaapista pois talon vierestä. Sitten aina toi jätekasa tossa. Sen verran on rasvainen keli nyt, että mä jätän ton veneen siirron jollekin vähän enemmän pakkaspäivälle, että nyt on niin rasvainen tää piha, että vaikka on ketjut alla, niin tonne liuutaan tonne alamäkeen sitten vauhilla, jos jotain käy ja sattuu, niin odotetaan, että tulee vähän pakkasta, niin saadaan sitten toi vene siirrettyä. Mut hei, perjantaina tulee 1000 tilaa spesiaali, jos et ole vielä tilaaja, niin nyt on hyvä aika laittaa kanava tilaukseen ja peukku ylös ja nähdään ensi kerralla. Se on moro!